No niin, tervetuloa vuoro. Nyt kävin siellä kolmannella piikillä. Nyt pitäisi olla täydellinen suoja tai 90% sanoo tuota. Tärkeä tuo vanha. Kello on siinä vähän yli 3:30. Aikamoista jonovaa oli tuota. Ja pääsee ilman ajan varaustakin nyt tuota. Pricerea laittoivat. Pistä itsestämme myös kiinni, ettei anneta tämän koronan vaikuttaa siihen, että vaikka Mikkelissäkin, niin tämä hieno... Kevuton toimenpide. ...loppuisi kokonaan. Viime vuonna peruttiin ja nyt sitten peruttiin, että aiheuttiko se viime vuoden peruminen jonkinlaista muutosta sitten hakijamääriin? No kyllä, ehdottomasti, ja varmaan niin kuin korona erityisesti niin kuin ylipäätään aiheutti, että sitten... No niin, tässä en kommentata, niin... Täytyy, jos tulee jotain seuraamuksia tuolta, niin täytyy sitten tehdä pientä pätkää. Kyllä se pudotus on tosi suuri. Sen sitten aika näyttää. Ei viimeiskään tullut, oli tuo Pricerini. Niin ei ollut mitään. Se rokotuskohta oli vähän kipiä. Ryhmäthän hakee tänne niin kuin valmiilla esityksillä. Ei tässä sen tuota niin. Jännä nähdä nyt sit mitä nyt toivotaan. Nyt on ainakin sit kolmas pikki saatu. Haku, no onko se 90% suoja pitää olla tätä omikronia vastaan? Tämä on aika hurjia sairastumislukuja ollut täälläkin tuota. Oliko täällä 500 mitä täällä on tartuntoja, niin hirvittävästi. No nyt kannattaa. Kannattaa siellä piikillä käydä. Syksy pystytty aika normaalisti toimimaan ryhmissä. Ei tätä muuten saada tuota. Niin tota, voi olla, että niitä esityksiä muuten on valmistunut enemmän kuin vaikka vuonna 2020. Ja tuossa peruuttaa kysyä, tuleeko vielä neljäs linkin sanot. Aika näyttää sit, miten tämä tästä kehittyy. Niin. Sanoo tuo piikkitäti. Tuo tapahtuma jo tuossa joku aika sitten. Tuossa kerran juttelin yhden ukon kanssa tuossa baarissa, niin hän sanoi, että hän ei mene. Hän ei ole mikään neuvotyyny. Häntä ei piikitetä. Itse sanoo vielä tuota, että ei tämä korona lopu ennen kuin lopetetaan ne puhet tästä, niin ei siihen oikein sitten viettinyt sanoa mitään. Voitaisiko me tehdä keväällä joku pienempi tapahtuma? Joo, täällä sitä kerjää nyt täälläkin. Vähän harvakselta lunta sattaa, mutta tässä nyt Mikkelin seutuu vielä. Joo. Suojakeliä on. Melkein. Lumitöitä tässä on ollut nyt aika paljon. Tässä on aurannut kiinteistövirmaita tuossa polunneita. Mutta kuitenkin tulisi jotakin, ja kun Mikkelissä on tämä kulttuuriunelmavuosikin, niin... Täytyy nyt jäädä odottaa, tuleeko tässä mitään komplikaatioita. Niin iso harvi. Toivottavasti ei mitään suurempia. Sanoit, että teillä oli puskurirahasto, ja se on melkein nyt... Maanantai tilasin tämän ajan e-asioinnilla tekstiviestin. Kun tämä vastaantuloa tullut sitten? Niin pääsin jo tänään. Oisin päässyt jo tiistainakin, mutta sitten vielä tiistaina oli muita menoma. Niin otin sitten tälle päivälle. Tälle päivälle otin sitten tämän. Siitä tuli nyt 5,5 kuukautta siitä toisesta piikistä. Esimerkiksi Mikkelin hotelli otti tämän vastaan, että me saatiin siirtää ilman peruutuskuluja tai siirtomaksuja, niin tämä mennään meidän hotellikiintiöt, jotka on tosi eipä iso. Tässä sen kummempata, niin tehdään sitten lisää juttuja, jos tässä tullaan jotakin meikäläiselle. Iso kiitos myös heille. Jotain ongelmia, niin. Nyt näyttää ainakin. Priceria oli tämä niin kuin toinenkin piikka. Ei pitäisi tulla. Kärsi aika paljon siinä mielessä, että oli juhlavuosi 2020. Ei muuta kuin kaikki vaan rokotuksille kepin kapin. Ja me valmistettiin 2 vuotta valmistettiin meidän juhlaesitystä, jota me lopulta esitettiin 2 kertaa ja sitten se peruttiin. Että kyllä se oli, sanotaanko näin, että tuottajalla itku pääsi. Ei muuta kuin terve. Mutta me ollaan paljon keskitytty semmoiseen meidän toiminnan kehittämiseen.